Olemme siellä, missä ihmiset kokoontuvat yhteen. Kun astutaan uuteen päivään, sukelletaan seikkailuihin ja rauhoitutaan iltaan. Me tavoitamme seikkailijat, vastuunkantajat ja uteliaat. Olemme kulttuurin harrastajille, luonnon rakastajille, hyväntekijöille, haaveilijoille, pelaajille, urheilijoille ja penkkiurheilijoille, maailman kansalaisille ja kotiseudun rakastajille. Ensimmäisestä päivästä lähtien kirkas tavoitteemme on ollut pohjoisen henkinen ja taloudellinen vireys. Lähtökohtamme on rakkaus ja totuus päämäärämme. Olemme aikaansa seuraaville, vastuullisille ja valveutuneille. Jokaisesta pohjoisen ihmisestä ja yrityksestä olemme ylpeitä, sillä me uskomme pohjoiseen. Ja pohjoisen ihmiset luottavat meihin. Olemme Kaleva Media, pohjoisen oma.